kova fiilis kyllä, että niinku nyt aamuja vielä tässä vaiheessa kautta, niin vedetään vähän tiukemman kautta. Ja havoitetaan vähän enemmän kaudella ja edelleen näin. Mutta hyvä fiilis oli, että alkaa matkaväsymys jo voitettu ja kaikki tuntui hyvältä tavalla. No, no siellä no, tänä aamuja oli kans vähän YVtä jauhettiin ja semmoista keskialue kääntöä pyritään niinku parantaa erityisesti tänään. Et silmällä pitää sitten loppu tuota sarjakautta. No kyllä mä ootan ainakin kova peli. En oo tuota rosteria kattonut hirveesti, että millaisia pelimanneja siellä on. Mutta ootan kova peli ja tosi mielenkiintoista ainakin pelaa tällaisia jengiä vastaan ja uusia jätkiä vastaan. Tosi kiva. Oh, nää nyt mun mielestä ihan älyttömän hauskoja pelata verrattu esimerkiksi pelattis reenipelejä suomalaisia jengiä vastaan. Että niin, kyllä tästä saa oppii paljon enemmän kun tulee jengiä vastaan, jotka pelaa ihan eri tavalla. Ja ihan uusi juttu tulee vastaan, erittäin hyvä. No mä oon lähellä ihan huipputikkiä, mutta vähän loukkaantumisia koko kesän, mutta nyt ne alkaa olla voitettua. No kyllä me nyt kovaa lähdetään. Tässä on nyt eilenkin oltu vähän kevempi päivää, että tänään on kaikki hirveä iskussa, että kyllä me lähdetään kovaa tulee heti alustasta.